If you win, you might still be able to save her. You could enjoy one brief moment of love before the end. If you cross this line, you fall. At this height, it will kill even you. Have at you, Snake! Eli olisi vihdoin ja viimeisen yhteenoton aika Metal Gear Solid läpipeluun. Olisiko tämä nyt 15 osa? Tässä välivideoiden aikana pääsi jo matematiikka pää jo sekoamaan, mutta joo, 15 osa ja huippennus tapahtuu täällä Metal Gear Rexin huipulla, jossa Meryl makaa tajuttomana ja kaikki pitkälti on nyt siitä kiinni, että saadaanko tarpeeksi monta iskua ja tiputettua Liquid Snake klooniveli alas täältä korkealta, minkä pitäisi tosiaan tappaa kenet tahansa. Ainakin meikäläiset se tappaa, jos tästä reunan ali sattuisi tipahtamaan. Hyvin perinteinen nyrkkitappelu, mutta tää on pikkasen edelleen kömpelö, kuten Grey Fox-ottelussa jo tuli mainittua, että nää isku-isku-potku-kombo on hyvä saada perille, tai vähintään toi potku, koska se saa Liquidin hieman heilahtamaan taaksepäin, jotta ei pysty iskemään noita omia iskusarjojaan, jotka on ihan tuhottoman, kuten mainittu, tuhottoman tuhovoimaisia. Varsinkin se kolmen iskun lyöntisarja aiheuttaa sellaisen energiavajeen, että niitä ei kyllä kovin montaa kestä, mutta toivon mukaan sitä ei tarvitse demonstroida tässä tämän ottelun aikana. Paras taktiikka itse on tämmönen pieni pyörähdysliike aina yhden iskusarjan jälkeen, ja toi on kyllä tosi tarkkaa, että noi iskut menee perille. Jos noi kaksi ensimmäistä iskuu ei jostain syystä osu, niin yleensä kannattaa perääntyä siinä vaiheessa, koska vastaisku on aika todennäköinen. Ja nyt Liquid itse asiassa heilahtaa. No niin, no, tulipa se kolmen iskusarjan sieltä todisteeksi, kyllähän siitä aikamoinen siivu meni. Mutta tosiaan nyt Liquid horjahtaa noista lyöntien voimasta taaksepäin, eli viimeinen iskusarja pitäisi saada sitten siten, että Liquid lentää tosiaan ton reunan yli. Ja pitikin jäädä tommonen ihan pikkuriikkinen energiapalanen sinne jäljelle, ja nyt tietysti alkaa loppumiet metrillä se suurin haparointi tässä pelaamisessa. Niin kuin aina yleensäkin, kun alkaa olemaan liian itsevarma. Mutta viimeiset iskut pitäisi vielä saada ja aikakin loppuu. Toivottavasti ei tarvitse ottaa uusiksi, koska aikaa muutenkin menee ihan kivasti tässä loppurytinässä. Mutta ei onneksi. Meryl! Meryl? Snake? Is that you? Snake! Oh, you're alive! Thank God! Meryl! Meryl, are you okay? Are you okay? Is that all you can say? Meryl, it must have been terrible. Oh, it wasn't that bad. I didn't give in to the torture. Torture? And things even worse than that. I was fighting too. Just like you. You're a strong woman. Fighting them made me feel closer to you. I felt like you were there with me. It gave me the strength to go on. But I was scared. I'm sorry. Don't say that. But it made me realize something. During all the pain and shame, there was one thing I was sure of. A single hope that I held on to. And that hope kept me alive. Snake, I wanted to see you again. Meryl.
That's my codec. Snake, it's me. Otacon, good news. Meryl's okay. All right. You saved her, man. Good job. I got some bad news, too. We're about to be bombed. Oh, boy. I guess we're considered expendable. Is there a way out of here? A way out? Yeah. You can take the loading tunnel to the surface. There's a parking garage right next to you. The tunnel leads from there to the surface. The door in front? No. It's a small entrance to the west of that door. How about the security? I just unlocked it. Who do you think you're talking to? I'll take care of security along your escape route, too. What are you going to do? Me? I'll stay here. Are you crazy? I need a little more time to take care of your escape route. But... unlocking the security doors is difficult work. Only I can do it. Otacon. Don't worry. I'm staying here. It's my own decision. Otacon, this is a hardened shelter, but they're going to use a surface-piercing nuclear bomb. It won't hold. I'm through regretting the past. Life isn't all about loss, you know. Snake, I'm a complete person now. I've found a reason to live. Good. Don't die on me. Same to you. Take care of Meryl, okay? I will. Okay, I gotta go. I promise I'll do something about your escape route. Thanks. Thanks? Well, that sounds nice. I believe in you. Thanks, Snake. Let's get the hell out of here. What about him? Where's Otacon? He's fighting right now. With his old self. To be the man he wants to be. He's fighting for us too? Yeah. And I don't want it to be in vain. Me too. Freezing outside. You need some clothes. There's my sneaking suit. Hurry up. Hurry. Looking good, Snake. Liquid Snake on piesty, Metal Gear Rex on kaiken tuhon ja hävityksen alla, joten tässä vaiheessa tosiaan ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin lähteä lipettiin. I'll drive! Damn, a surveillance camera! Ja noi kaksi rationia tulee erittäin käytännöllisiksi, koska tämä pakotettu hälytys muuttaa hieman tilannetta hektiseksi. Onneksi on viimeinen laatuaan ja me saamme avuksi tästä tämän hienon jeepin, jota Meryl ajaa samalla kun me lähdemme ammuskelemaan, kunhan rotiskon vaan lähtee käyntiin. Ja näin. Tässä on ihan mukava kikka tämä, että pystyy itse asiassa ampumaan first person näkökulmasta, kun pitää tuota kolmiota pohjassa. Asia, mitä ilmeisesti kovin moni ei ole jostain syystä tajunnut, tiennyt. Mutta helpottaa kyllä ihan huomattavasti tätä viimeistä pakoretkeä. Sillä tässä tuu vielä rytinä alkaa kohta puolille aika kovaksikin. Jos oltaisiin pelin puolen välin tienoilla luovutettu Revolver Ocelotin kidutukselle, meillä ei olisi todellakaan Merylia kyydissä. Neitokainen olisi heittänyt veivinsä.
tuossa loppuvideon aikana, ja meillä olisi pakokuskina Otakon. Ja täytyy kyllä myöntää, että mä oon itse aina pitänyt jostain syystä sitä ns. Väärää loppua parempana. Ehkä sen takia, että tässä Merylin henkiin jäämisessä ja Otakonin henkisessä kasvussa on vähän liikaa siirappia mun makuun tälleen aikuisiällä. Vaikka Meryl kuoleekin siinä toisessa lopussa, niin siinä on yllättävän vähän kuitenkin semmoista japanilaista melodraamaa. Mutta no, tää on se kaanonin ratkaisu. Not yet, Snake! It's not over yet! Liquid! Ja Liquid on edelleen elossa, sitkeä pendele. Edes Metal Gear Rexin huipulta putoaminen ei saa miehen elinvoimaa hiipumaan mitenkään. Tämä viimeinen pakomatka tässä näin, niin tästä pärjää itse asiassa aika helposti vahingoittumattomana, jos vaan pitää tämän pienen edestakaisen liikkeen, joka vaatii tietysti jonkun verran harjoittelua, jotta Liquid ei pääse ampumaan tuolla konekiväärillään takaisin päin, ja se ei uskalla nousta sieltä holleille kuin vaan tässä suoralla. Ja tässä kun yrittää vähän törmätä, että meidän tähtäys herpaantuisi, mutta siihenkin on tämmönen pieni ristiohjaimen liike, joka edesauttaa, että meidän luodit osuvat siitä huolimatta ensimmäisenä. Mutta ei välttämättä ihan aina. Mutta tässä on aika helposti tosiaan voi kuolla, koska jos Liquid pääsee ampumaan, niin energiavaje on aika melkoinen. Liquidin sitkeydestä pitää kyllä mainita myös sekin, että Kojimahan on monta kertaa sanonut jälkeenpäin, että ratkaisu pistää Liquid Solid Snakein klooniksi oli tietyllä tavalla vähän huijaamista, koska kuten mä ehkä taisin Metal Gear 1 tai 2 läpipelun aikana mainita, niin Kojiman mielestä pitäisi aina seuraavan vastustajan olla kovempi kuin edellinen. Se on vaan niinku yksi tapa tehdä isompia haasteita peleissä, mutta vaikka ei välttämättä se ainoa, voisi tehdä vähän erilaisia luonteeltaan, niin mikä olisi yksi vaihtoehto tietysti, mutta se, että Snake voitti kaikkien aikojen kovimman sotilaan Big Bossin, niin hän on kaikkien näköjen paras, joten ratkaisu seuraavaksi vastustajaksi on klooni. Mutta nyt ollaan hyvin loppumetreillä ja hiljennymme ihan kohta vihoviimeisen loppuvideon ajaksi ja tehdään sitten lopputeksteihin omat jälkispiikit. Okay. Yeah, just a little shook up. Meryl, can you move? It's no good. I can't move. What happened to Liquid? I can't see him either. Liquid's dead. Uh-oh. Snake! He's dead, that means... Don't say it, Snake.
What happened to the air raid? No stealth bombers in sight. Snake, can you hear me? Colonel. Are you okay? Colonel, what happened? The Secretary of Defense has been arrested. Early retirement. Arrested? I was able to get into contact with the President. Metal Gear, the training exercise, all of it. It was all the Secretary of Defense acting alone. Acting alone? What happened to the air raid and the nuclear strike? The orders were rescinded. The F-117s and the B-2 Spirits have returned to the base. Once again, I have complete authority over this operation. I see. Washington isn't stupid enough to use nukes to cover up a few secrets. I wonder about that. In any case, the danger's over. Thanks, Snake. Colonel, you can rest easy. Merrill's fine. Really? Thanks. Thank you, Snake. Snake, I'm sorry. I kept a lot of things from you. It's okay, Colonel. Snake, I'm not a colonel. Oh, that's right. I've got a present for you. There's a snowmobile close to you. Mei Ling saw it on the satellite photos. This time of year, the glaciers are pretty calm. You should be able to ride right out of there. I'll bet the boys at the DIA and the NSA never expect you to come home alive. Me neither. I better not show my face around here. No danger of that. You two officially died after your jeep sank into the ocean. That's not too far from the truth. Also, there's a helicopter waiting for you on Fox Island. Dr. Hal Emmerich should be somewhere on the base. I want someone to bring him in. I understand. Leave it to me. Okay, Roy. Are you gonna be okay? Don't worry. I've got an insurance policy. A hard copy of all Mei Ling's data. As long as I've got that, you, me, and Mei Ling will be fine. The battery on these nanomachines will run out soon. They won't be able to follow us. I guess we won't meet again. Don't worry. I'll pay you a visit sometime. Really? I look forward to that. Roy, just tell me one thing. What? About Fox Die. Merrill will be fine. She wasn't included in its programming. What about me? It killed Liquid. Naomi said that she wants to talk to you face to face about that. How is she? Don't worry. Mei Ling is with her right now. I'm switching over to Naomi. Snake, it's me. Naomi. I heard about my brother. I'm sorry. But he had one last message he wanted to say to you. He told me to tell you to forget about him and to go on with your own life. Frankie said that? Yeah. He also said he'll always love you. Naomi, your brother just saved you, me, and the whole world. He fought with every ounce of strength in his body. Maybe. Maybe now he's finally found some peace. He wasn't really my brother anymore. Ever since he fought with you in Zanzibar, he's been like a ghost. A ghost looking for a place to die. Naomi, Liquid died from Fox Die too. What about me? When am I gonna go? That's up to you. What do you mean? Everybody dies when their time is up. Yeah, so when's mine up? It's up to you how you use the time left to you. Live, Snake. It's all I can say to you. Each person is born with their fate written into their own genetic code. It's unchangeable, immutable. But that's not all there is to life. I finally realized that. I told you before the reason that I was interested in genes and DNA. Because I wanted to know who I was, where I came from.
I thought that if I analyzed my DNA, I could find out who I was, who my parents were. And I thought that if I knew that, then I'd know what path I should take in life. But I was wrong. I didn't find anything. I didn't learn anything. Just like with the genome soldiers, you can input all the genetic information, but that doesn't make them into the strongest soldiers. The most we can say about DNA is that it governs a person's potential strengths, potential destiny. You mustn't allow yourself to be chained to fate, to be ruled by your genes. Humans can choose the type of life they want to live. Snake, whether or not you're in the Fox Dye program isn't important. The important thing is that you choose life. And then live. Don't you think, Snake? Don't worry. I'm going to choose life too. Until today, I've always looked for a reason to live. But from here on, I'm going to just live. Genes exist to pass down our hopes and dreams for the future through our children. Living is a link to the future. That's how all life works. Loving each other, teaching each other. That's how we can change the world. I finally realized it. The true meaning of life. Thank you, Snake. Look, I found this. Let's keep it as a reminder. Of what? A reminder of a successful mission? Or the first time we met? A reminder of how to live. Huh? Until today, I've lived only for myself. Survival has been the only thing I cared about in my life. That's not just you. That's how everyone is. I only felt truly alive when I was staring death in the face. I don't know. Maybe it's written into my genes. What about now? What do your genes say about your future now? Maybe it's time I live for someone else. Someone else? Yeah. Someone like you. Maybe that's the real way to live. So, where to, Snake? David. My name's David. Okay. So where to, Dave? I think it's time we look for a new path in life. A new path? A new purpose. Will we find it? We'll find it. I know we'll find it. What are those? Caribou. To the Aleutians, the caribou is a symbol of life. It'll be spring here soon. For us too. Yeah. Spring brings new life to everything. It's a time for hope. I've lived here a long time, but Alaska has never looked more beautiful. The sky, the sea, the caribou, and most of all, you. I think I'm gonna like this new life. Come on, let's enjoy life. Näihin kuviin ja tunnelmiin saadaan vihdoin Metal Gear Solid läpipeluu ja itse pelikin päätökseensä. Matka on ollut pitkä ja tuskainen, mutta päästiin kuitenkin maaliin asti. Tässä hieman statistiikkaa 90-luvun loppupuolen ydinaseiden määrästä ja niiden
purkusuunnitelmista. Synkältähän se tietysti näytti, eikä tämä nykyinen maailmantilanne ole hirveämmin parantunut viimeisen 20 vuoden aikana. Taitaa itse asiassa olla hieman ajankohtaisempi kuin koskaan nämä ydinaseiden ja sodan vastaiset teemat, jotka on aina hyvin vahvasti ollut Metal Gear Solid-peleissä ja Hideo Kojiman ajatuksen maailmassa. Metal Gear Solid Twin Snakes päivitti nuo luvut itse asiassa hieman ajankohtaisemmiksi, koska pelihän ilmestyi viisi vuotta pyöreästi alkuperäisen jälkeen, joten siellä oli ehkä hieman ajankohtaisempi se statistiikka, mutta en osaa sanoa tosiaan minkälaiset nykypäivänä nuo luvut olisivat. Ja tässä tosiaan Rika Muranakan upean Best is yet to come -loppubiisin tahtiin halusin vielä puida muutamia asioita noista viimeisistä loppuvideoista, jossa tosiaan nähtiin tämä kaanoninen versio, jossa Meryl elää ja Otacon jää tonne hengailemaan tonne basiin odottelemaan pelastusta. Tosiaan Metal Gear Solid 4 vasta vihdoin ja viimein vahvisti sen, että tämä on kaanoninen loppu. Sitä jouduttiin tosiaan hyvinkin kauan odotella, melkein 10 vuotta, että elääkö Meryl vai ei. Mutta tietysti on sankarillisempaa, että Snake pelastaa päivän läpikotaisin. Tuossa väärässä lopussa tietysti oli mun mielestä semmoinen mukavan alavireinen sävy, ja se oli omalla kohdalla se ensimmäinen loppu, jonka mä näin. En muista syytä, että minkä takia luovutin Oselotin kidutuksessa. Olisiko ollut käsi kramppasta ja ei osannut oikein odottaa, että sillä on oikeasti jotain vaikutusta tarinankerrontaan, koska peli itsessään oli niin elokuvamainen, että oli ehkä silloin nuorena vaikea käsittää, että sitä pystyisi jollain muutoksella muokkaamaan edes hitusen verran. Tuosta väärästä lopusta paljastuu tietysti ihan mielenkiintoisia seikkoja, mitkä ei tästä oikeasta lopusta paljastu, kuten että Campbell, vanha kunnon Eversti Kamppinen, on itse asiassa Merylin oikea isä, eikä hänen setänsä. Campbell on mennyt siis tosiaan iskemään veljensä vaimon, ja Meryl on sitten siitä seurasta, mikä itse asiassa toimi pienenä tarinallisena elementtinä Metal Gear Solid 4:ssakin, ja toisaalta ihan ymmärrettävää, että Campbell ei kerro sitä Snakeille tässä lopussa, jossa Meryl pelastuu, mutta sitten siinä, jossa Meryl kuolee, avautuu yrityksestä kuitenkin Snakeille, että kiva kun yritit, mutta näin tämä asia nyt meni. Tuli nyt vähän tämmöisiä lisää omatunnon vahvoja sulle. Tosiaan mä halusin tässä vaiheessa kiittää kaikkia katselijoita, jotka ovat jaksaneet katsoa tänne asti. Mua aina jaksaa hämmästyttää, kuinka ihmiset tulee messuilla ja pelitapahtumissa kyselemään, että milloin läpipeluun seuraava osa tulee. Totta kai ymmärrän, että tai kahden vuoden tauko, joka ei varmaan ihan kaikille tuosta aukea, jos katsoo tälleen jälkeenpäin putkeen tämän koko läpipeluosan tai koko läpipelusarjan, niin tosiaan siinä toisen Sniper Wolf-ottelun jälkeen osoittautui pieniä aikataulullisia, teknisiä, henkilökohtaisia syitä, minkä takia taukoa joutui pitämään. Niistä ehkä päällimmäisimpänä se, että kadotin ääninauhat, jotka olin tehnyt tähän läpipeluuseen. Videokuvat toki oli tallella, mutta nämä spiikkaukset oli teillä tietämättömillä. Ja sitten aika pitkälti pohdin pitkään, että miten toi loppu pitäisi tehdä. Ja sitten se vaan pitkittyi ja pitkittyi, kun ei osannut päättää. Lopulta sitten tosiaan pelasin pelin alusta asti siihen pisteeseen, mihin jäätiin. Laitoin kaikki panokset ja tarvikkeet samoihin lukemiin ja siitä sitten vedettiin tälleen 2 vuotta myöhemmin hieman eri tahdilla, ja tosiaan piti käydä läpi itsekin nämä kaikki tuskannuttavat vaivalloiset spiikit kaikista edellisistä läpipeluista läpi, että ihan liikaa tuu samoja asia höpöteltua ja voi jatkaa asioita, jotka saattoivat jäädä kesken edellisissä videoissa, joten se oli ehkä vähän liikaa turhaa työtä tälle jälkeenpäin mietittynä, mutta yritetään saada seuraava läpipeluvideosarja paremmalla aikataululla ja
meiningillä loppuun asti. Ja kyllä, kuulit oikein enää ja nyt sanoa, että katsotaan, että tuleeko jossain vaiheessa. Kyllä tulee jossain vaiheessa vielä uusi läpipelu, mutta aikataulusta en osaa ihan vielä sanon. Ja nyt tämä peli alkaa olla loppumaisillaan, joten tosiaan kiitos vielä kaikille. Nähdään seuraavassa läpipelusarjassa, joka julkaistaan, kun julkaistaan. You mustn't allow yourself to be chained to fate, to be ruled by your genes. Humans can choose the type of life they want to live. The important thing is that you choose life, and then live. Yes, sir. The entire unit was wiped out. Those two are still alive. The Vector? Yes, sir. Fox Dye should become activated soon, right on schedule. Yes, sir, I recovered all of Rex's dummy warhead data. No, sir, my cover is intact. Nobody knows who I really am. Yes, the DARPA chief knew my identity. But he's been disposed of. Yes, the inferior one was the winner after all. That's right. Until the very end, Liquid thought he was the inferior one. Yes, sir, I agree completely. It takes a well-balanced individual such as yourself to rule the world. No, sir. No one knows that you were the third one. Solidus, what should I do about the woman? Yes, sir. I'll keep her under surveillance. Yes. Thank you. Goodbye, Mr. President.